äskeinen vidi feilas. Ei, näin. Niin äskeinen vidi feilas ja ja vittu. Niin. Eikö tämä on? Tadää! 3 asiaa, jotka vituttaa. 1. Naapuri kattelee taas kun avaa kamera. Niin, 1. Ja sitten nyt on 3 on sitten se pahin, joka mua vituttaa. Eli 1. Just kun sä tiedät, että huomenna mennään johonkin lomalle Särkänniemeen Ideaparkkiin, ihan sama minne, mutta siis jonnekin sellaiseen paikkaan, siis sellaiseen ei normaaliin, siis sellaiseen kotikouluun ja sellaiseen kotikouluun kaverille meet jonnekin. Siis meet tällaiseen erikoispaikkaan. Jos tiedät vaikka huomenna tai ylihuomenna mennään, niin ajattelin, että mennään vaikka uimaan tai johonkin. Jos on pieni mahdollisuus, että voi mennä tulla kipeäksi, ihan pikkuinen. Sitten huomenna sä oot ihan vitumuassa, kuumeessa, nuhassa. Ei helvetti, se vituttaa niin vitusti. Sitten kaveri sanoo, niin tuuks sinne? En mä pääs, kun mä oon kipeä. Mulla oli vastaavatilanne, kaveri soitti, mä tiesin, että mä olin siis silleen kipeä, siis silleen kun kaveri soitti, siis mä oon ollut sitä edellisen päivän niin kipeä. Sitten mä tulin silleen, että kipeäksi. Sitten kaveri soitti, onko sulle minigolfaa? Joo, just tämä passa. Mutta se oli tosiaan varmaan. Joo, 1. 2. No. Valitaan nyt joku asia. Okei. Siis nyt 3 on niin pahin. Se on sitten aihe, mikä mulle tuli mieleen sen pahimmaksi. Okei, no. No, mua vituttaa tällainen asia, joka on periaatteessa mun tapa. Se vituttaa mua. Silleen, että aina kun mä saan rahaa, niin mä tuhlaan sen melkein heti. Yleensä siis silleen, melkein heti. Käyn paskaan, käyn uimahalla. Siis 3 päivän sisällä yleensä. Siis silleen käyn uimahallissa, jossain bussilippuihin, kaikkeen turhaan paskaan. Niin, no ei silloin kyllä turhia, mutta silti. Se vituttaa varmaan mua silleen. Munkin pitäisi opetella silleen säästämään. Tää on nyt se 3, eli mä oon puhunut tästä aiemmin tällä kanavalla ihan. Ja se video oli oikeesti vakavasti. Siis mä olin siinä vakavissani. Kiusaaminen. Siis sä oot koulussa silleen. Ja yrität, jos sua on kiusattu aiemminkin. Sitten ne kiusaaminen näkee, että jokei sä et niinku hirveästi panosta kavereihin tai mihinkään siellä. Pelkkää siihen opiskeluun. Vaikka sulla ei ole mahdollisuutta, koska ne vitun kiusaajat. Sitten ne jätkät vielä huomaa sen, koska sä oot silleen epäaktiivinen kaikkien muuhun paitsi opiskeluun. Sitten ne alkaa vittu kiusaa sun elämää. Arvokkaa kuulokkaas, minkälaista helvettiä se on. Kidutusta. Joo. Mitä mä olin? Jokke. Se on mun.